Ja Francesco Cantando on ottanut aivan huikean startin. Mies lähti viitosruudusta ja on nyt toisena. Eli italialaisilla kaksoisjohto siellä. Ja ahdistelee Capelline tosi kovasti. Abu Dhabin miehet menettivät sijoja, samoin Trask. Eli Italian pojat, Capelline ja Cantando tulevat. Ja siinä näkyy, miten Cantando venepomppi on hurja. Oi, nyt lähtee Cantando! Cantando lähtee ilmaan ja siinä kisan ensimmäinen voltti. Ensimmäisellä varsinaisella kisakierroksella Francesco Cantando hakee täyttä ohituspaikkaa Capellinista ja lähtee ympäri. Ja keltaiset liput tulee saman keltaiset tien. Liput. Cantando näyttää olevan kunnossa. Näyttää olevan kunnossa, mutta mistä tulee Sami? Tässä menee selostamaan ohi. Menee kaksikin kiinalaistiimin venettä ennen Sami Seliötä. Sitten tulee Katarin tiimin veneet ja Ruotsin tiimin vene. Missä on Sami? Missä on Sami Seliö? Sami tulee todella kaukana. Sami tulee todella kaukana. Onko pudonnut jonnekin kymmenennen sijan tienoille? On Samilla on nyt ongelmia, mutta Francesco Cantando, hänen kisansa loppui siihen. Ja kyllä tämmöiset kymmenisen kuljettajaa on Samin edellä. Capellini sitten... Siinä tulee Sami meidän kerrostamo ohi. Capellini kärjessä sitten Abu Dhabin miehet, neljäntenä Trask. Ja Sami näyttää olevan niin... Noin 12-13, eli nyt on jotain ongelmia Sami Seliöllä. Heti tuossa startissa Philippe Desertin ensimmäisessä kisamutkissa meni ohi, mutta Francesco Cantando tarjosi heti draamaa tähän kisan kärkeen. Ensimmäinen varsinainen kisakierros ei ehdi täyttyä, kun tässä lähtee. Capellinin takaa laineesta, wow. Hurjan näköinen voltti. Onneksi kääntyi oikein päin siinä, näkee, että mies ei muuten pikkasen sanonut, että oli puistelee päättää, siinä on päähän ehkä iskuja, mutta kyllä hurjan näköinen lento on sivuttain lentää. Wow. Mennään ympäri, mennään oikeastaan... 360 akselin se ympäri pyörittää ja sitten tulee voltti kierteellä. Nyt on tässä lajissa nähty kaikki. Näin lähtee aosta ympäri. Ja Capellini kyllä aivan lähellä lähtee samalla lailla ympäri. Ja ihan tosi lähelle, ettei mennyt Capellinin päälle vielä. Se olisi ollut hurja tilanne. Tämä voltti tapahtui aivan tässä meidän selostamomme edessä mutkassa, jonka näemme parhaiten. Ja kyllä oli hurjan näköinen keikaus. Mutta